Peruskuntokausi kuntosalilla on äärimmäisen tärkeä osa sitä omaa kausisuunnittelua, että jakaa sitä kautta sitten puolivuoteen tai vuoteen. Sanotaan nyt karkeasti ottaen, että eipä mitään ohjelmaa oikeastaan kannata yli kolme kuukautta putkeen vetää vaan sitä ohjelmaa pitäisi vaihtaa. Mutta erityisen tärkeää tämä on niille, jotka treenaavat jotain lajia. On se sitten niin kuin pallopeliä, mailapeliä, kamppailua, tanssia, juoksemista, niin se lihaskunto täytyisi ottaa mukaan sekä sen oman lajissa treenaamisen takia, että yleisen terveyden ja sen, että on sitten niin kuin lopun ikänsä hyvässä kunnossa, niin lihaskunta täytyy olla mukana. Ja jos hyppää suoraan lajitreenistä voimaharjoitteluun, niin todennäköisesti se ei ole niin tehokasta kuin se voisi olla, tai sitten tulee niitä loukkaantumisia ongelmia, tai monet ei tee sitä ollenkaan, kun ajattelee, että se hidastaa, ja sitten tosiaan tulee jotain nivelongelmia. Eli se on tämä peruskuntokausi, mikä ensimmäiseksi pitää integroida siihen oman lajitreenin lisäksi. Ja sitten jos ja on... Sitten tosiaan, että puhuit muista lajeista, mutta ihan vaan voimailu, salilla käyminen, tommonen, että jos vaan tekee voimatreeniä, salitreeniä, niin ihan yhtä lailla tuommoinen kausisuunnitteluajattelu siihen, että jos sä oot tehnyt voimatreeniä, viitosia, kolmosia siellä salilla, tai sitten sä teet massatreeniä, että ne on vaikka sitä kasi, kasia, viitosia, tämmöisiä ne toistot, mitä sä teet siellä salilla, keräät lihasmassaa, niin se, että kun sä teet sitä tietyn aikaa, niin se on kehon oma raja, se mikä on on keholle sopiva, niin se tulee vastaan ja se alkaa junnaamaan siinä samalla tasolla. Et siinä ei hirveän kovaa kehitystä tule ja se keino, millä siitä pääsee eteenpäin, miten sä kehität ittees ja pääset taas seuraavalle tasolle, on se, että väliin tekee peruskuntokauden, jolla sitten parantaa peruskestävyyttä, tekee sitä perustetta, millä sä rakennat sitä sun voimaa ja sitä sun massaa, niin sä teet sitä paremmaksi ja sen jälkeen saat taas tekemään niitä sun voimatreenejä tai niitä, niin sä pääset siinä hyppäämään sen kynnyksen yli, mihinkä sä viimeksi jumitit.